Lonkan tekonivelleikkauksessa nykypäivänä joudutaan ottamaan se reisiluun nuppi sieltä pois ja sitten työstämään ydinonteloon tila varsikomponentille ja sinne kuppiosaan tila kuppikomponentille. Tämä edellyttää lonkan avaamista ja eniten Suomessa käytössä on niin sanottu taka-avaus, jossa mennään sieltä niin kuin lonkan takapuolelta rakenteiden läpi nivelonteloon. Lonkkatekonivelissä voidaan käyttää sekä niin sanottuja sementillisiä komponentteja että sementittömiä. Nykypäivän teknologia on semmoinen, että kuppipuolelle laitetaan lähes aina tämmöinen sementitön komponentti. Eli se luu työstetään siten, että sopivan kokoinen kuppiosa saadaan istutettua siihen kuoppaan ja sitten sinne laitetaan sisäpinnalle liukupinta, joka toimii sitten lonkan nivelen kuppiosana. Varsipuolelle voidaan käyttää sementillistä tai niin kuin tässä tapauksessa sementitöntä komponenttia. Ja tässä se työskentely on samanlaista, eli työstetään sinne luuhun sopivan kokoinen reikä, johon tämä varsi sitten istutetaan. Ja sitten se meillä lopulta se komponenttien yhteensovitus tapahtuu siten, että lonkka laitetaan takaisin paikalleen. Ja tässä meillä sitten on tämä toimiva liukupari ja jatkossa kantajaansa hyvin palveleva kivuton lonkkanivel. Leikkauksen kesto on noin 1 tunti plus miinus. Ja se tehdään kylkiasennossa ja yleensä käytetään selkäpuudutusta. Sairaalassaolon aika on noin vuorokausi tai 2 ja jopa päiväkirurgisena näitä tehdään, että aamulla leikkaussaliin ja illalla kotiin. Nykyaikaisessa tekonivelkirurgiassa liikkeelle lähdetään heti leikkauksen jälkeen, eli saman tien kun puurtukset katoaa ja jalat alkavat toimia, niin noustaan ensimmäisen kerran pystyyn ja aloitetaan kävelyharjoittelut. Yleensä jo siis leikkauspäivänä. Fysioterapeutin rooli on hyvinkin tärkeä. Jo ennen leikkausta käydään läpi sitä, että mitenkä keppien kanssa selvitään ja mitenkä ne liikeharjoitteet leikkauksen jälkeen alkavat. Ja tätä sitten osastolla toistetaan ja tehdään käytännön harjoitteita ja lähdetään kävelylle ja lähdetään sängystä liikkeelle ja tullaan sänkyyn takaisin ja katsotaan, miten istuminen onnistuu ja miten portaikossa pääsee turvallisimmin liikkumaan. Eli kaikki tämä harjoitellaan niin, että kotiin lähtiessä olo on turvallinen ja tietää selviytyvänsä. Tekonivelleikkausten jälkeen pääsääntöisesti käytetään monikanavakipuhoitoa, eli monenlaisia kipulääkkeitä yhtä aikaa, jolloin voidaan vähentää nimenomaan morfiinijohdosten eli opiaattien määrää. Niillä haitat yleensä ovat suurimpia, eli niistä tulee pahoinvointia ja suolilamaa ja muuta kiusaa siinä leikkauksen jälkeen, niin niiden määrää on pyritty vähentämään. Pääsääntöisesti käytössä on sekä parasetamolivalmiste että joku tulehduskipulääke ja sitten tarvittaessa siihen vielä opioideja lisäksi. Ja näillä nyt pääsääntöisesti pärjätään. Lonkkatekonivelleikkauksen jälkeen kotiharjoittelu on aika maltillista aluksi, sillä tärkeää olisi saada ne kudokset paranemaan hyvin. Ja sen takia niin ei vielä aloiteta täyslaidalta laajoja liikeharjoitteita, vaan pikemminkin mennään vähän varovaisemmin ja pyritään välttämään esimerkiksi tässä edellä mainitussa takaviiltoavaustekniikassa polven sisäkiertoja ja sellaisia liikkeitä, jotka sitä leikkausalueen saumaa voivat vaurioittaa. Kun kudokset ovat noin 6 viikon aikataulussa riittävästi parantuneet, niin voidaan sitten lisätä merkittävästi voimaharjoittelua, koordinaatioharjoittelua ja liikeharjoittelua, jonka jälkeen sitten voidaan sanoa, että yleensä 2 kuukauden kohdalla liikunta alkaa olla jo arkiasioiden osalta aika lailla palautunut normaaliksi. Ja kun päästään 3 kuukauteen ja 1,5 vuoteen, niin vaativakin liikunta alkaa sujua jo hyvin.